maahan? Pitää voida palauttaa. Täällä teidän ohjelmassanne lukee, että maassamme rikoksen tehneet pakolaiset tulisi mielestämme karkottaa takaisin kotimaansa riippumatta heidän kotimaansa turvallisuustilanteesta. Jos on vakaviin rikoksiin syyllistynyt, niin siitä vaan. Eli vaikka sotaan käyvän maahan, niin te palautatte? No mä yritin sanoa, ja kuinka monta kertaa sama kysymys täytyy tehdä. Otetaan esimerkki. Voiko raiskaukseen Suomessa syyllistynyt lähettää esimerkiksi Somaliaan? Voi. Selvä. Mitäs työvoimapula? Pitäisikö sitä voida helpottaa lisäämällä maahanmuuttoa? Ei vaan ensin pitää saada suomalaiset työttömät töihin. Miltä pitkäaikaistyöttömistä tuntuu, kun koko ajan puhutaan ihmisten rajaamista tänne? Meidän täytyy näitä ihmisiä auttaa, jotka on pätkätöissä, jotka haluavat töitä. Olen puhunut kymmeniä ja kymmeniä ihmisten kanssa, joilla on ikää 54-60 vuotta. He eivät pääse töihin, he haluaisivat tehdä työtä. Tähän pitäisi puuttua. Murtaa työttömyyden kova ydin ja saada ihmiset töihin, eikä kurssilta toiselle vielä kaiken maailman työhönhakukursseille, kun nämä ihmiset eivät tarvitse kurssia, he tarvitsevat töitä. On kuitenkin aloja, joille suomalaisia ei riitä. Suomalaisia kyllä pääsääntöisesti riittää aloille, kun annetaan työpaikka. Mikä on sopiva pakolaiskiintiö? Se on tämä suurin piirtein 750. Millä tavalla te järjestäisitte maahanmuuton? Se on aika hyvin järjestetty, koska Suomessa noudatetaan hyvin pitkälle sitä tiukkaa linjaa, joka meillä on ollut. Oletteko miettinyt yleensä populististen puolueiden kohtelua? Varma tapa päästä niistä eroonhan on ottaa ne hallitukseen, niin kuin Kalevisaurus teki vuonna 1983, eikä mennyt kauan, kun SMP oli tuhon oma, ja puoluerahoista riideltiin, että Tanner tömisi. Joo, taas mennään historiaan, mennään tulevaisuuteen. Minä olen populismin tutkija, akateemisesti sivistynyt populismin tutkija. Tiedän, mitä se on. Minä lähden rakentavasta linjasta, lähden siitä, mikä on ihmiselle hyvä, mikä korjaa epäkohtia. Minä en kalastele sameissa vesissä, vaan kestävällä poliittisella areenalla niin, että kestän nukkua yöni hyvin. Se lähtee tästä ajatusmallista. Ja silloin huomioidaan ihminen, pistetään ihminen suuren rahan ja yhteiskunnan mahdin edelle. Tässä me poikkeamme ratkaisevasti muista puolueista. Hyvä. Se on Soinin populismi. Te nukutte yönne rauhassa, se on hienoa. Kyllä, totta kai puhdas omatunto on hyvä päänalunen. Puhutaan noista poliittisista areenoista sen verran, että puhutaan eduskunnasta. Miltä teistä näytti nyt 4 vuoden aikana? Onko eduskunnassa mällätty veronmaksajien rahoilla? No kyllä jonkun verran on, että olisi vähempikin into riittänyt, niin kuin Lahtinen sanoi, tuntemattomassa sotilaassa. Ja niin kansankin mielestä olisi varmaan riittänyt. Missä siellä on rahaa mennyt hukkaan? No kyllä nämä aika suureelliset nämä juhlat oli, mitä tässä nyt 100-vuotispäiviä vietettiin. Että, niin kuin sanoin, että vähempikin into olisi riittänyt. Pitäisikö jopa tutkia? Että ei tarvitse mitään tutkia. Mennyt on mennyt. Oli kalliit juhlat, sillä siisti. Mennäänpäs nyt sitten hieman eteenpäin, katsotaan eteenpäin. Te olette virallisesti perussuomalaisten pääministeriehdokas. Kyllä. Jos nyt näin kävisi sitten, niin millaisen hallituksen Timo Soini pääministerinä kokoaisi? No nyt on tärkeintä murtaa vanhojen puolueiden valtakartelli Suomessa. Ja ainoa tapa sen murtaa on äänestää perussuomalaisia kautta maan. Siis nyt pitää äänestää perussuomalaisia, jotta vanhojen puolueiden valtakartelli murtuu. Koska ne ovat keskenään, 2 on aina hallituksessa, 1 on porstuassa. Nyt jos halutaan todellista muutosta, se tulee äänestämällä perussuomalaisia ehdokkaita jokaisessa vaalipiirissä. Ketä muita siellä hallituksessa olisi? Sitten katsotaan, jotka hyväksyvät pääministeri Soinin ohjelman, jolloin puututaan ylivelkasteongelmiin, jolloin puututaan ihmisiä vaivaaviin asioihin. Ohjelman. No just te sanoitte, että pääministeri Soinin ohjelma, siinä on meillä 44 sivua vaaliohjelmaa. Me tulemme taitetun indeksin poistamaan, me nostamme opintotukea, me palautamme varallisuusveron. Se taitettu indeksi olikin aika kallis. Se on oikeudenmukaisuuskysymys ja oikeudenmukaisuus saa maksaa. Pistetään sileäkätiset maksaan 1 yksikkö lisää pääomaveroon, pörssivero, otetaan sieltä mistä on, verot maksukyvyn mukaan, korjataan epäkohtia, joita tässä maassa on. Se on Soinin linja. Mitä te tekisitte, jos Nokia ilmoittaisi tässä tilanteessa, että niin se siirtää pääkonttorinsa muille maille, että tämä on kestämätön tilanne? Se on hyvin hankala tilanne, jos olisi pääministeri, se olisi vakava paikka. Miten te tekisitte?
No siinä täytyisi ottaa kaikki koolle ja miettiä, että onko mitään tehtävissä, että he jäisivät tänne. Te tietenkin, jos johtaisitte hallitusta, jättäisitte ensimmäiseksi veroanomuksen EU-komissiolle, vai kuinka tämähän on itsestään selvä? No missä EU, siellä ongelma, ja yhä pahenee. Tulihan se sieltä, mutta se pitää paikkansa, ja 43% suomalaista on samaa mieltä. Nyt kun olet Soinin kanssa samaa mieltä EUsta, äänestä perussuomalaisia, niin itsenäisyys on päivän lähempänä. Vieläkö tuo vetää tuo EU-vastainen teema? Totta kai se vetää, koska nähdäänhän nyt, että mihinkä tämä on menossa. No te haluaisitte samalla Suomen pois myös emulta ja palaisitte markkakantaan. Eikö euro sentään tuonut aika tavalla vakautta Suomen talouteen? Euro on pärjännyt paremmin kuin voisi luulla, mutta vielä paremmin pärjää aina itsenäinen valuutta. Ruotsilla on kruununsa, Englannilla on puntansa, on mennyt aivan loistavasti. Peloteltiin silloin, kun Ruotsissa oli kansanäänestys, että nyt kalanviljelylaitoksetkin Ruotsista häviää. Ruotsalaisethan on niillä kruunuillaan nostanut meiltä Teleasonerat, Nordeat ja Stora Ensot ja muuta. Hyvin pyyhkii. Turha pelotella Suomen kansaa tällä emu-propagandalla. Emu on lintu, joka ei lennä. Emu on valuuttasysteemi, joka tulee murtumaan. Mutta Ruotsissa kävi näin, mutta Suomeenko te ottaisitte takaisin vanhat devalvaatioajat ja samalla epävakaan markan? Ei mitään devalvaatioaikoja, vaan se tilanne, me voitaisiin markkaa kelluttaa, niin itsenäinen valuutta, itsenäinen päätösvalta, aina parempi kuin Brysselin tai Euroopan keskuspankin orjuus. Puhutaan vähän teidän perussuomalaisten puolueesta. Olin ymmärtänyt näin, että teillä on hieman naisen kaipuu. Teillä on puolueessa reilu enemmistö 50 hujakoilla olevia miehiä ja te olette sanonut, että te haluaisitte akateemisia 30-vuotiaita naisia. Mikä ihme vetäisi heidät perussuomalaisiin? Puolueen rakentava linja, oikeudenmukainen, joka on tasapuolinen, ja nyt onkin erinomainen tilaisuus naisilla ja miehillä kautta maan äänestää perussuomalaisille ensimmäisiä naiskansanedustajia. Meillä on yli 40 hyvää ehdokasta. Siitä vain valitsemaan, niin varmasti tulee näihin vaaleihin. Akateemisia 30 naisia? Meillä on Uudellamaalla esimerkiksi Niina Männistö, vähän runsas 30, oikeustieteen kandidaatti, erittäin pätevä ja hyvä ehdokas. Akateeminen nuori nainen. Niin, siinä on yksi ehdokas vaan, mutta aika tavalla teidän Yksikin riittää, kun tulee läpi. Tarpeeksi hyvä. Kyllä, ja hyvä on. Puolueen kuitenkin katsotaan aika kapeakatseiseksi, jos nyt vaan muistellaan hedelmöityshoitolain käsittelyä tai seksinoston kielon lakia, niin ihan ei ole varmaa, että kiinnostaako tällaiset akateemisesti koulutettua 30 naista. Punaniskapuolue. Punaniskapuolue. Tämä ei ole mikään punaniskapuolue. Tämä on terveen perhekäsityksen puolue. Isä ja äiti ja lapset, se on hyvä järjestelmä, on toiminut satoja tuhansia vuosia maailmassa, toimii edelleen. Me olemme kaikkien naisten puolue. Meillä on etenkin tullut paljon varttuneita naisia, joilla on elämänkokemusta, ja kyllä ne nuoret naiset tulee siellä varttuneiden, upeitten naisten joukossa perussuomalaisiin. Meillä on paljon tullut naisia puolueeseen, ja äänestäjinä tulee paljon enemmän. Terveisiä vaan kaikille Annoille ja Hiljoille, jotka tavattiin tänään Espoon torilla. Hyvä. Että porukkaa on tulossa runsaasti. Otetaan tähän lopuksi tämän päivän uutinen. Suomi suunnittelee henkilömiinojen korvaamista rypälepommeilla. Ja noilla rypälepommeilla on vähän ikävä maine, koska räjähtämättömänä maastoon jäävät pienikokoiset ammukset tappavat ja vammauttavat siviilejä paljon. Mikä teidän kantanne on tähän rypälepommiasiaan? Meidän kanta oli se, että Ottawan miinasopimukseen ei olisi pitänyt mennä. Jalkaväkimiinat olisi ollut paras ja tehokkain suomalainen puolustusmuoto. Nyt nähdään sitten, mihinkä tämän päätöksen hätiköiminen johtaa. Tulee tällaisia ikäviä muita vaihtoehtoja, jotka ovat nyt sitten todellisuutta. Jalkaväkimiinat olisi ollut tehokas puolustusase, eikä olisi ollut tämä. Tämä on huonompi vaihtoehto. Se oli poliittiselta johdolta hätiköity päätös. Se oli ehdottomasti, eikä suinkaan ainoa. Suomen valtapuolueiden poliittinen johto tekee hätiköityjä ja huonoja päätöksiä solkenaan. Siinä taivuttiin painostuksen alla vai? No liikaa. Täällä muutenkin ollaan selkänotkolla, milloin Brysseliin, milloin mihinkin. Suomalaiset pärjää itsenäisellä linjalla. Niin, mutta Suomen puolustusvoimissa kuitenkin kärsitään rahapulasta. Kuinka te, jos taas mietitään pääministeri Timo Soinia, niin kuinka te järjestäisitte aivan Suomen loistavaa, kun meillä olisi nämä miinat ollut olemassa. Ja ne olisivat siellä tiiviisti pakattuna ja toimintakuntoisina. Nyt kun lähdettiin hötkyilemään, niin nyt puuttuu rahaa. Tällaista se on. Olisi pitänyt kuunnella pääministeri Soinia. Kiitos Timo Soini.
ja